Terve, terve, meikäläisen nimi on Jonttuloks ja tervetuloa uuteen videoon pariin. Tää videoaiheena on, että tehdään päätös. Tehdään sellainen päätös, että... videokuvauksien suhteen, että aloitetaan aina aamulla kuvaamaan videoita ja normaalisti. Ja levy siis. Kuvaaminen loppuu aina siinä 5-4 aikaa. Että mulla olisi koko päivän aika kuvaamista. Ja sitten loppuillasta tehdään live-striimejä. Koko loppuilla tehdään live-striimejä. Aina kello 11 saakka tehdä live-striimejä. Joo. Tehtiin tänne nyt päätös. Ensiksi tehdään koko päivän vlogeja. Ja sitten... loppuillasta sitten live-striimei. Joo. Live-striimei loppuillasta tarkoittaa sitä, että 6-11 saakka tehdään live-striimei. Kyllä. Että tämmönen päätös sitten. Ja päätös astuu voimaan heti, kun tää video on ensiesityksenä ja julki. Joo. Kyllä. Näin tehdään jatkosta, että ensiksi kun aamulla ei ole hirveästi katsojia paikalla ja vasta illemmalla on sitten katsojia paikalla, niin tehdään niin, että aamulla kuvata videoita koko päivän siihen 5 saakka ja sitten liveitä sitten 6-7 TV-toistalta saakka tehdä live-striimejä. Joo. Nämä teidän täytyy sitten muistaa tämä päätös ja minun. Et, joo. Kyllä. Kyllä vain.
mä halusin itse tehdä tänne sen päätöksen. Kukaan muu ei ole sitten tämmönen tämän päätöksen takana. Mä vaan itse olen sitten. Joo. Mutta joo. Se on sitten moro.